kohde on muutos, laajennus ja korjausrakennuskohde ja pohjautuu vuonna 1982 valmistuneeseen Ulla Hanssonin alkuperäiseen kirjastoon. Vanha ja uusi kirjasto, ikään kuin aluksi ajateltiin, että ne tulee rinnakkain, mutta loppujen lopuksi tässä prosessissa kävi niin, että uusi kirjasto nielasi vanhan kirjaston. Eli tavallaan se vanha kirjasto jäi sinne sisälle. Nyt kun kävelee sisään kirjastoon, niin voi olla lähes mahdoton kertoa, että missä se vanha kirjasto täsmällisesti ottaen sijaitsee. Niin tätä projektiahan ollaan tehty monta vuotta. Tässähän on paljon semmoista niin kuin intohimoa ja semmoista niin kuin suunnittelun iloa taustalla, vaikka myös paljon niin kuin raakaa työtä. Että kyllä mä sanoisin, että siinä mielessä niin jotenkin se on hienoa, kun se on nyt valmis ja se näyttää hyvältä. Kompromisseja tehtiin yllättävän vähän. Eli tässä oli sekä tilaajalla että käyttäjillä ja suunnittelijoilla varsin samansuuntaiset tavoitteet. No kaikkein haastavinta minun mielestä oli kaupunkikuolliset haasteet. Tämä on tärkeällä merkittävällä paikalla Kirkkonummen keskustassa, vanhan keskiaikaisen kirkon vieressä. Ja sitten tietysti tämä korkea laatutaso, mikä valittiin tavoitteeksi ja siihen pyrkiminen. Ja tietysti sitten tämä vanhan ja uuden yhdistäminen, ja vanhoissa rakenteissa aina löytyy ikään kuin yllätyksiä. Niitä oli tässäkin projektissa jonkin verran. Joo, eli miten äänimaailma suhtautuu noissa taideteoksissa on esimerkiksi lastenosastolla on ääntä vaimentava Huopa Intarsia kuvitustaideteos, minkä on suunnitellut Linda Bundestam. Ja sitten kirjaston pääsisäänkäynnin alakatossa on Petri Vainion Sinne minne -valoteos, mikä on tämmöinen rantakaislikkomainen aihe, mikä hajottaa vähän sitä äänimaailmaa. Suomessa on tehty kirjastoja nyt yli 100 vuotta. Tämä Suomen kirjastolaitos on toiminut ja joka vuosikymmen suunnilleen se uudistuu koko ajan vähitellen tämä kirjastolaitos. Ja Kirkkonummen kirjasto edustaa nyt semmoista niin kuin uusinta tapaa ajatella, että mitä kirjasto merkitsee. Ja se on hienoa, että ihmiset kokee sen ihan oikeasti semmoiseksi paikaksi, että se on heidän oma olohuone ja ne viihtyy siellä kirjaston sisällä. Eli sillä on jotain merkitystä ja arkkitehtuuri on mukana rakentamassa tätä merkityksellisyyttä kunnalle ja ihmisille.